Hyvää keskiviikkoa, eli totta kai ravipäivää Vermo Areenalta. Miltäs ratamestari Juha Keskimaunu näyttää tämän päivän sää? No sää on ihan... Nyt toivottavasti tästä vähän paraa kirkastuukin, mutta pieniä tihkuja nyt on ollut aamuyöllä ja nyt aamusta, mutta päivällä pitäisi poutaantua ehkä, tai sitten ei, mutta ei pitäisi sataa mitään erikoista, että periaatteessa jos sataa, niin ei siitä nyt, ne sateet mitä on tullut, niin niistä mitään häiriötä on. Et ihan ok olosuhteet ja lämmintähän nyt on kyllä 15 lämmintä, mutta vähän tämmönen syksyinen jo on tunne, pukki on vaihtanut väri. Jokuhan joskus loihi lausumaan, että sää on todennäköinen. Todennäköisesti se on sitä tänäänkin tietyllä tapaa. Pitäisin sitä jopa aika varma. No lokakuuhun sitten astellaan seuraavaksi näiden ravien jälkeen. Se tarkoittaa myös sitä, että harjoitusravit alkaa Vermossa ensi tiistai-iltana seuraavat harkkarit. Ja mitäs muuta syksy tuo tullessa? Torstai on nyt taas ollut jo ja on tulee olemaan jatkossakin se valoilta meillä, eli varikko on valaistunut ja radalla on sisäkentän tolopissa valo, että voi tulla torstaina 9 asti on portit auki, että 9 mennessä kun häviää alueelta, niin silloin myöskin tulee pimeysalue. Ilta hiittaa ja palvellaan tällä tavalla ja sitten vaan odotellaan, että minkälainen syksy tällä kertaa tulee. Viime vuonnahan niitä sateisia keskiviikkoja osuu varsin usein meidän kohdalla. Joo, viime vuonna se syksy kesti kai 9 kuukautta, mutta toivottavasti nyt on vähän lyhyempi. Toisaalta meidän sinänsä selvittiin ihan siitäkin, että tulee mitä tulee. Sanotaanko näin, että me ollaan valmiina. Niin ja ratakin on kunnostettu, niin mikäs tässä ollessa? Joo, ei sen puoleen. Nythän se talvi jos tulee, niin sittenhän se keli on talvinen ja näin syksy, siis on syksyinen. Ja muina vuoden aikoina se on mullain. Tämä on hyvä päättää ja toivottaa mukavaa ravipäivää. Kiitos samoin.